Morjesta pöytään. Se olisi taas Apassille sarjatulta. Viime jakson lopussa mä en edes tainnut vihjata mitään. Mutta tässä jaksossa me tullaan käsittelemään semmoista Netflix-sarjaa, mikä on todella erilainen, mitä yleensä sarjat ovat. Eli semmoinen sarja kuin Murder Will. Mikä tekee tästä sarjasta erikoisen on se, että tässä jokaisessa jaksossa on joku julkis. Ja se julkis, kun hän tulee sinne tähän jaksoon, niin hänellä ei ole minkäännäköistä käsikirjoitusta, ei minkäännäköistä ideaa, että mitä tässä tulee tapahtumaan. Ja perusjuonihan on siinä, että tässä on semmoinen Will Arnett, jos tiedät semmoisen koomikon, joka on oikeasti todella loistava koomikko, esittää semmoista kuin Terry Seattle-nimistä tyyppiä, semmoista etsivää, jonka parikseen sitten se julkis tulee. Ja siinä sitten aletaan tutkimaan murhaa. Ja siinä aletaan vähän niin kuin vihjaileen, että miten niin kuin, vihjaileen, että niin kuin kuka voi olla murhaaja, ja siinä on niin kuin yleensä siinä on se kolme vaihtoehtoa, ja sitä sun pitää se valita. Mutta se, joka tosiaan tekee tästä erikoisen tästä sarjasta, on se, että tässä ei ole oikeasti minkäännäköistä käsikirjoitusta, ja tämä tehdään tämä sisältö vaan ja ainoastaan näitä improvisoimalla, ja vaan ja ainoastaan se, että mitä toi vieras ajattelee, ja mihin suuntaan vieras lähtee myöskin tätä sarjaa viemään. Tämä on aivan uskomattoman nerokas sarja. Siis nämä jaksot kestää sen 45-50 minuuttia, mutta oikeasti siis vittu mitä läppää. Ne yrittää oikeasti pidättää sitä nauroa ja sitten se, että niitä ei leikata pois niitä, vaan se annetaan näyttää, että miten tämä homma menee ihan loppuun asti. Kaikki naurut, kaikki repliikit, kaikki vituiksi menneet repliikit, kaikki jää nauhalle. Ehkä ne kuuluisi, no sanotaan näin, että jaksojahan on 6 kappaletta, eli julkkiksia se 6 kappaletta. 2 meni ehkä silleen, mitä me Euroopassa paremmin tiedetään. Eli Conan O'Brien on yksi, se oli ensimmäisessä jaksossa, ja sitten Sharon Stone on siinä yhdessä jaksossa. Ja täytyy kyllä sanoa, että niin kuin, mä en ole vastaavaan sarjaan missään vaiheessa niin kuin törmännyt ja vastaavalla sitten millä tavalla tämä on tehty ja se ilo ja se huumori, mikä tuosta tulee välittyy, niin se välittyy niin lämpimästi sinne kotisohvalla asti. Mä ihan aidosti kikatin ihan vedet silmissä, että mitä kaikkea ne pistii niin kuin tekemään niin kuin sitä, niitä julkkiksia ja ne julkkikset oli ihan kypälä mukana siinä ja mä niin rakastin tätä sarjaa ja mä niin odotan, että se kakkoskausi tulisi niin kuin pian ulos. Ja niin mä ymmärsin, että tää oli ollut aika helvetinmoinen menestys ja kakkoskaudelle on ilmeisesti aika ison luokan julkkiksiakin ilmeisesti kiinnitetty. Tämän sarjan sielu on ihan ehdottomasti tämä Will Arnettin esittämä Terry Seattle, joka on aivan vitun mieletön kyttä ja ihan kunnon semmoinen stereotypia. Ja heittää niin törkeät läppää ja naiset on sitä ja naiset tätä. Ja tässä otetaan vähän siihen, näihinkin asioihin otetaan vähän niin kuin kantaa, mutta samalla naureskellaan sitten itse omalle idiotismille niin kuin ihan kypällä ja ton paremmin ei enää niin kuin, mun mielestä huumori enää välity. Ja tämmöisestä huumorista mä pidän ja semmoista just, että tää tulee niin yllätyksen, että sä et osannut yhtään arvata, että tää sarja on tämmönen. Ja ei, mä siis ihan oikeasti, käykää hyvät ihmiset tää katto. Tää oli jotain aivan muuta, mitä mä odotin ja tää oli aivan uskomattoman hauska. Tämä on semmoinen, että tämä sopii myöskin koko perheelle, että tämä ei ole mikään kiroilujuttu tai mikään tämmöinen, mutta tässä on semmoista kaksimielistä läppää, mutta kuitenkin tämä on omasta mielestäni suunniteltu tai kuvattu niin kuin koko perheelle. Ja tämä oli aivan mieletöntä tavaraa ja mä oon ihan varma, että jos tämä menestyy vielä isommin, niin tämmöinen juttu tullaan tekemään varmasti myöskin Suomessa. Ja toivottavasti tästä tulee iso juttu, meinaan mä pidän tämmöisestä huumorista.
heikoimmaksi jaksoksi taisi jäädä sitten kuitenkin tämä Sharon Stone. Hän oli semmoinen, joka pystyi eniten ehkä pitämään sitä pokeria, ja hän niinku huomasi, että hän oli niinku semmoinen niinku ihan raudalluja ammattilainen, että sä et pystynyt häntä niinku yllättämään millään tavalla. Se oli vähän silleen, vähän huonohko homma, mutta kuitenkin hauskoja juttuja tuli esiin siinäkin. Paras jakso oli ihan ehdottomasti se, missä oli se intialainen koomikko. Mä muistan hänen nimeä. Niin se, kun hän, se oli, kun ne pisti sen käveleen, eli se teki aika paljon semmoista fyysistä komediaa, eli se pistettiin tekemään asioita siellä, ja se oli niin tönkkö ja kömpelö, mutta hän oli niin sydämellä mukana siinä jutussa, mä nauroin sille ihan vitusti. Ja tähtiä nyt lyöntää 4 kappaletta, ihan oikeasti aivan uskomattoman upea sarja. Käykää ottamassa oikeasti haltuun. Mä niin odotan tätä 2. kautta, että mitä ne saa siihen aikaan. Joten 4 tähteä saa riittää. Tämä oli taas Apassille sarjatulta. Mä haluaisin puhua vähän tulevaisuudesta sen verran, että heti kun tämä Better Call Saul on tullut ulos, niin mä tuun tekemään sitten Breaking Badista semmoisen todella kattavan paketin, ja mikä tulee sitten käsittelemään myöskin tämän El Caminon. Eli tämän Breaking Bad, El Caminon ja Better Call Saulin, niin mä tuun kaikki semmoisessa yhdessä isossa paketissa sitten käsittelemään. Ja ensi jaksosta mä nyt en osaa vielä varmasti sanoa mitään. Toivottavasti mä saan katsottua semmoisen erään sarjan nyt viimeisen kauden, mikä nyt ilmestyi Amazon Primelle, niin saan katsottua sen loppuun hyvin pian, niin mä voisin tehdä siitä myöskin arvostelun. Eli 3. kausihan siellä alkoi. Annetaan vaikka vihjeeksi, että boys, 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 I'm looking for the good time. Muuta en vihjettä en osannut oikein antaa. Apassille sarjatulta taas hyvin pian. Käy ottaa YouTubesta Videospace haltuun ja käy tykkäämässä Facebookissa Videospacesta. Morjesta pöytään ja nähdään pian uudestaan.